Nyt on ajossa vuoden 2005 mallin Renault Megane Scenic, eli tämmönen tila-auto. Paikkoja on 7 ja tää on sitä pitkää mallia. Ajokilometrejä on 150 000, vähän päälle. Kohtuullinen määrä vielä on pitkälti ajettavaa tällä autolla. Varustelistasta löytyy sähköistä ikkunaa, ilmastointia ja muuta tarpeellista, mitä tämänlaisesta autosta saattaa toivoa. Ja mukavasti on matka kulkenut. Ohjattavuus on hyvä, vaihteet menee paikalleen mukavasti. Ajoasento löytyy, penkki ja ratti säätyy ihan tarpeeksi moneen asentoon. Ja muutenkin kohtalaisen miellyttävä ajokokemus on ollut tämä tila-auton mallinen Renault. No ihan takimaiset 2 penkkiä on semmoista miniatyyrimalleja. Niissä ei kovin iso äijä kovin pitkää matkaa jaksa istua, mutta ne menee kätevästi piiloon kumminkin tonne tavaratilan lattian alle. Ne on sieltä nopeasti sitten saatavilla käyttöön, jos jostain syystä tarvii, tai sitten piiloon, jos ei tarvi. Samoin toi keskimmäinen penkkirivi, missä on 3 vierekkäistä penkkiä, kaikki säätyy erikseen, se on todella kätevä. Sillä saa sitten sitä kuljetustarpeen mukaista tilaa järjestettyä itselleen sinne takaosastolle ihan mukavasti. Keskikonsolissa on mielenkiintoisesti aseteltu vaihdekeppi, esimerkiksi tuohon vähän ylemmäs. Se on mukavasti siinä käden ulottuvilla. Mittari on tommosessa Soiro-konsolissa tuossa keskellä kojelautaa, eikä tässä kuskin kohdalla ratin kohdalla niin kuin monissa autoissa on. Pilkku ja tuulilasin pyyhkimen vivut on tuommoista siroa töpömallia. Niitä on mukava käännellä ja toimivat ihan näppärästi. Täältä löytyy cruisea ja kattonopeuden säätöä. Ilmastointi toimii manuaalisesti, ihan hyvin löytyy sieltä oikeat asennot. Pieniä natinoita kuuluu näistä ohjaamon muoviosista, mitä täällä on. Mutta voi ihan hyvin tehdä semmoisen päätöksen, ettei semmoset haittaa, jolloin tämän kanssa pärjää ihan hyvin. Noi muut metelit tuolta ulkopuolelta, moottorin metelit, tien äänet ei kuulu oikeastaan yhtään, että ihan kohtalaisen hiljasta kyytiä on luvassa niin moottoritiellä kuin sitten pienemmilläkin alustoilla. Tavaratila on todella tilava ja tosiaan tuosta keskipenkkiriviltä saa sitten lisää tilaa myöskin sinne, jos yllättää suurempi kuljetustarve. Sieltä löytyy myöskin tollanen muovialusta, jolla saa suojattua vähän sitä tavaratilan lattiaa. Ja myöskin nämä 2 taimaista pikkupenkkiä on täällä lattian alla piilossa.